kuuntelija, katsoja. Mä ajelen tässä länsirannikolla ja mä ajelen nykyään aika paljon. Ja mä tykkään oikeastaan tien päällä olemisesta. Se on sellaista meditaatiota. Erityisesti silloin, kun mä olen yksin autossa tai seurassa, jonka kanssa voin olla hiljaa. Mä haluaisin kertoa sulle jotain, mitä sä tiedät jo. Oikeastaan muistuttaa sua. Kun mä näitä matkoja teen ja vaikka olen tien päällä, niin mä pystyn vetäytymään elämän taustatilaan, josta mä saan erilaisia oivalluksia, viestejä, johdatuksia sisäisesti ennen kuin mä kommunikoin tai toimin ne ulospäin. Ja tämä video on yksi niistä. Eli mä haluaisin muistuttaa sua siitä voimasta, mikä elää sinussa joka hetki. Voimasta, joka saa kuolleen elämään. Voimasta, joka muuttaa toimimattoman toimivaksi. Voimasta, joka herättää nukuksissa olevan. Voimasta, joka muuttaa poissa olevan läsnä olevaksi. Tämä voima on sinussa, jokaisessa ihmisessä. Se ei välttämättä ole elossa. Sekin voi olla nukuksissa, riippuen siitä, käytätkö sinä sitä voimaa. Mulla oli tänään asiakkaita mun hyvinvointitilassa ja oli hyvin merkittävä päivä muutenkin mun yksityiselämässä. Mä vietin aikaa ihmisten kanssa vahvoissa energioissa, vahvistaen heissä sen, minkä he unohtivat tai jättivät taakseen tai lakkasivat luottamaan jossakin elämänkohtaa. Ja se voima, josta mä puhun, johon viittaan, se saa sinut ja joka ikisen solun parantumaan, palaamaan toimivaksi kokonaisuudeksi niin, että oli sulla sitten mikä tahansa sairaus, on mahdollista eheytyä. Tämä aihe on mulle hyvin rakas. Mä olen itse ennaltaehkäissyt monta sairautta. Ja mä kutsun sua viettämään mun kanssa 3 vuorokautta retritoitumaan sun arkielämästä, jotta sä voisit kääntyä sille voimalle ja sitä päin koko olemuksessasi. Sinun ei tarvitse uskoa mihinkään, mutta avoin mieli on vastaanottavainen mieli. Ja sä pystyt ottamaan vastaan ja ottamaan käyttöön silloin, kun sä olet auki.